päättää ikuisesti rakkain vain. Tiedän, etten luokse jää, mut silti toivon vain. Onnella sä saatat yksin näyttää sydämen. Luotasin koskaan lähten lupaan sulle sen. En koskaan, en koskaan, en koskaan lähde pois. Sinä lähdet yksin jää, vaikka kyllä tiedän sen. Sen toivon yhtenä, ja käsken yhden. Riemulla sä saatat yksin täyttää. Katsojat, tämän illan herkin ja heikoin hetki, Renni Harlin ja hänen variksensa. Onko Suomi tehnyt sinut tällaiseksi? Olen tullut erittäin herkäksi Suomessa. Kesyn varikseni Kapu tässä olkapäällä, niin haluaa sanoa kaikille hyvää uutta vuotta. Kapu, puhu nyt. Ehkä on parempi, että jätetään Kapu sivu ja kysytään, että saako Kapu uuden roolin tuolla Hollywoodissa vai mikä on seuraava työ siellä? Samaan tapaan kuin Kapu juuri lensi ilman halki, niin täytyy sanoa, että uuden roolin saavat kaikki, jotka uskovat itseensä ja heittävät sen. Annakaan mitään. Anna-Kaisa on juuri niitä naisia, joille haluan tarjota roolin. Niin harvojen ihmisten joukossa, joilla on lahjakkuutta, kyvykkyyttä, kauneutta. Hei. Nyt mennään asiaan, nyt mennään pikkuhiljaa asiaan. Kerro, Renni, kun sinä olet Hollywoodissa, niin siellä on hyvin monta TV-kanavaa. Onko se siunaus? Se on kirous, koska ihminen, joka tulee uupuneena työpäivän jälkeen TV:n ääreen, haluaisi levätä. Sen TV:n kirous vangitsee katsojan tässä tilanteessa. Ja on vaikea enää silloin havaita, mikä on se kaikista paras TV-ohjelma, jota voisi katsoa siinä vaiheessa, koska Suomessahan tai siis Yhdysvalloissa ei tule tätä Gladiatorit-ohjelmaa, joka on Suomessa kaikista paras ohjelma. Eli Renihän on ollut tekemässä täällä Gladiator-sarjaa, joka on käynnistymässä. Milloin se tarkalleen ottaen nyt käynnistyy? Tarkalleen ottaen, jos joku ampuu nyt mitään tommosia serpenttiinejä tänne, niin välittömästi hoidaan puolustusvoimat tänne. Gladiatorit-ohjelma käynnistyy 6. tammikuuta, ja se on sangen hilpeä kisailuohjelma koko perheelle. Joo, mutta tämäkin meni mainokseksi. Nyt sä ilmiselvästi oot ottanut huomioon, että tämä on mainostelevisio, kun esiinnyt MTV täällä. Perun sen. Mutta Renni Armani, minä haluan... väkivaltainen ja täynnä seksiä oleva ohjelma, joka ei sovi kenellekään. Älkää katsoko tätä ohjelmaa. Renni Armani, minä haluan lähteä suutelemaan sua välittömästi ja siirrän kanavakeskustelun yhtiön ohjelmajohdolle, eli meidän viihdepäällikölle ja meidän ohjelmapäällikölle. Joo, kiitoksia.